vielä yksi asia. Haluaisitteko te odottaa, kun minä teen kunnanhallituksen listaa tässä ja minä olen kunnanhallituksen tehtäviä miettinyt. Kiinnostaisiko teitä ihan se, että mitä kunnanhallitus tekee? Kunnanhallitus hoitaa kunnan edunvalvontaa ja käyttää kunnan puheenvaltaa. Toimielimenä se on ihan keskeinen toimielin. Asia. Meidän kunnan elinvoima- ja maaseutupalvelut, metsänhoito, ostopalvelut. Ennen kuin mennään siihen teidän asiaan, niin vielä kysäisen, että eikö ollutkin mielenkiintoista? Mikä oli teidän mielestä niin kuin keskeisintä? Tuota. Jasmin, Annu,